Nyt me ollaan tultu tänne konehallin puolille, missä meillä on täällä nyt manuaalisorvaus käynnissä. Ja mä äsken tuossa videolla teinkin sellaista työkappaletta tonne jyrsimelle, jossa mä käytin nyt sitten veitsiterää, että pintaa pois siitä. Minä koneistin sen tiettyihin muotoihin piirustusten mukaan. Mä oon ammatiltani kokki ja mä halusin nyt jotain ihan muuta ja uutta. Löysin tämän kone- ja metallialan, joka on itselle semmonen on henkeä ja veren duunari ja haluaa tehdä käsillä. Opintoja kun edetään, mä menen tonne CNC-koneen puolelle, joka on automaatio. Sekin viehättää kaikki koodaus ja kaikki mitä siihen liittyy ja uuden oppiminen, niin tää on ihan mun paikka. Monimuotoisuus. Tästä kun saa paperikouraa ja lähtee tuonne työelämään, niin on niin paljon paikkoja, missä on ihan eri hommia. Monimuotoisuus kiinnostaa. Mä suosittelen tätä alaa oikeastaan sellaisille ihmisille, jotka on heittäytymiskykyisiä ja tarkkoja. Se on myös mikä itsellä tuli se, minkä takia tämä ala voisi olla se, että se pikkutarkkuus. Sitten kun mä valmistun tästä, niin mä haluaisin työllistyä isoihin firmoihin, jossa käytetään sitten isoja CNC-koneita, semmoisia viisiakselisia, joissa sä voit käytännössä tehdä ihan mitä vaan. Pääsisit kans niin kun tekemään paljon. Itse on Toijalasta, niin siellä on paljon metallialan yrityksiä ja sielläkin tehdään ihan Euroopan laajuisesti paljon koneen osia ja tällaisia. Se kiinnostaa kyllä. Se, että tässä opinnoissa on paljon työssä oppimista, on vain positiivista, koska tekemällä oppii. Ja sitten jo koulutuksen aikana konkreettisesti näkee, millaista sitten se työ on ja millaisia työpaikkoja on meillä Suomessa metallialalla. Tässäkin oli tämmöinen tutustumisjakso, niin mä suosittelen ehdottomasti tarttuun sellaisiin, niin näkee konkreettisesti, olisiko tämä mun juttu. Että jos vähänkin tulee semmoinen olo, että mitäköhän toi sorvaus on ja olisikohan se mun juttu, niin tutustumaan vaan. Et sitä kautta itse oli se, että hei, tää on mun juttu. Pistää hakemusta ja lähtee opiskelemaan.